lohkopeleihin, eli paljon on pelissä. Edellisellä 3. karsintakierroksella Helsingin jalkapalloklubin niukasti. Ja suomalaista ei tietysti valitettavasti vierasmaalisäännön turvin kisasta pudottanut Latvian mestari Riga FC isännöi hetken kuluttua alkavassa ottelussa Tanskan mestari FC Kööpenhamnia. Pelipaikkana 9100 katsoja vetävä Skonto Stadium. Tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen Viasat jalkapallo ja Viaplayn katsojat. Tällä kyseisellä stadionillahan pitkään pelasi kotipelejään Latviassa peräti 14 peräkkäistä mestaruutta 91-2004 välissä. Jo pötkö on voittanut Skonto, Riga eli Skonto Football Club, joka kuitenkin meni konkkaan konkurssi joulukuussa 2016. Ja hoikoita vastaanhan Riga FC fuusio seuraa, uusi seuraa vasta 5 vuotta ollut suurin piirtein toiminnassa. Siellä manageri valmentaja Mihai Skonevs muhkeinen viiksineen astelee vaihtopenkkiä kohden. Niin hoikoita vastaan, kun UEFA ei kelpuuttanut tätä Skonto FC:n entistä kotistadionia, ei täyttänyt UEFan määräyksiä hoikoita vastaan. Tämän ottelun kotimiehistö pelasi perinteikkällä Daugava stadionilla, mutta nyt on jonkinlaisia täsmennyksiä stadionilla tehty ja UEFan tarkastajat ovat areenan tänään hyväksyneet siellä Riga FC:n fanclub ja hardcore-osastoa Sinegaa seuran maskotti. Tänään todellakin vuorossa tämä playoffs-vaiheen toinen osaottelu, toisia osaotteluja pelataan eri Euroopan kentillä. Viikko sitten Köpiksen Telia Parkilla Ståle Solbackenin miehistölle 3-1 voitto. Toisaalta on hyvä muistaa, että todellakin vasta 5 vuotta sitten perustettu uusioseura, joku voisi puhua muoviseurastakin. Riga FC on Mihai Skonevsin alaisuudessa näyttänyt tämän kauden kilpailussa kovaa venymiskykyä, viimeksi siis hoikota vastaan kierrosta aiemmin jo pelatessa kova Puolan mestari, kun vastassa oli kova Puolan mestari Piats Gliwice. UEL eli UEFA Eurooppa-liigan lohkoarvona huomenna perjantaina 30. elokuuta. Kun tanskalaisseura on tässä ottelussa vierailijana, niin toissapäivänä sitten ratkaisi, että tämä ottelu iloksemme näytetään Viasatin Viaplayn kanavilla. Meillähän pääkonttori on Tanskassa, Kööpenhaminassa konsernillamme. Ottelun tuomaristo tulee Puolasta. Pavel Gil on 43-vuotias erotuomari, joka viimeksi lauantaina oli Krakowian ja Argentinian välisessä Puolan ekstraklaasin ottelussa, jonka Cracovia voitti 3-1, nosti siinä 2 lappua. Sten Grytenbust, norjalaismolari, joka tässä Jorosen tilalle hankittiin ykköstorjuaksi. Jorosellehan upea debyytti Bresciassa Serie A:n nousia miehistössä, nousia porukassa viime viikonloppuna, voitto pelissä kaiken lisäksi. Siinä todellakin Pavel Gil, joka on tässä matsissa erotuomarina, Sapela Borgovski ovat avustavina ja 4. tuomari tulee niin ikään perinteikkäästä futismaasta Puolasta, hänen nimensä Tomasz Kwiatkowski. Kapteenina Kreikan maajoukkueen mies Čeka. Kreikka on ensi torstaina. Čeka tuttuun tyyliinsä myös Kreikan maajoukkueessa mukana on kööpenhaminalaisten kapteeni. Kun Riigan kipparina on numero 34 Antonis Chernomorgis. Čeka eli Jose Carlos Gonçalves Rodriguez. Alun perin hän on portugalilaispelaaja, kun tässä tulee sitten kotijoukkueen avauskokoonpanoa. Ei juurikaan yllätyksiä. Roman de Belko valitettavan hyvin muistetaan Töölössä Telia futistadionilla. Hän ukrainalaishyökkäjä iski pallon 2 HJK rysään ja 2-2 vierasmaaliseen 2-2 lopputulos ja näin sitten Riga FC selviytyy jatkoon. Siinä Kames tänäänkin kotijoukkueen avauskokoonpanossa mukana.
12. elokuuta siis Työlössä 2-2 tasapeliä, kun Latviassa Riassa lopputulos oli 1-1. Näin sitten 3-3 yhteismaalit ja vierasmaalien avulla latvialaiset jatkoon hoikoon. Olisi muuten ollut tässä ottelussa Köpistä vastaan pelaamassa, ei voi mitään, ja 3-1 voitto siis Parkkinilla tanskalaisille. 2-0 voitto tänään Riga FC:lle tietäisi heille jatkopaikkaa, katsotaan. FC Köpenhamn on tehnyt kovaa jälkeä Tanskan heinäkuun lopussa alkaneessa SAS-liigaenissä eli Superliigassa, on pelannut 7 ottelua, voittanut kaikki 7 peliä ja 21 pisteellä on kärjessä. TV-ruudussa kotijoukkueella tällaiset harmaan sävyiset värit ja Köpis pelaa koko valkoisissa. Reilu vuosi sitten tässä samassa kilpailussa Kuopion Palloseura pelasi erinomaisesti. Silloin Jorosen edustamaa Köpistä vastaan ja todella hienosti laittoi hanttiin, mutta loppujen lopuksi Tanskan mestari selviytyy jatkoon. 12. heinäkuuta pelattiin Kuopiossa, lopputulos oli vieraille 1-0 voittoja. Parkkinilla 1-1 ja siinähän ottelun loppuhetkellä oli vielä muutama huippupaikka Kuopion Palloseuralla iskeä 2-1 voittomaalia. Näin sitten jatkopaikka olisi ollut Kupsilla. Kupsihan tälläkin kaudella esiintyi edukseen tässä kilpailussa, mutta lopulta niukasti Legia puolelle seura oli parempi. Sotirios Papagiannopoulos, käytetään vaan lyhyempää Sotiriosta. Tämä vieraiden numero 4, hän on ruotsalaispelaaja. Nimestä voimme päätellä, että sukuudet ovat kuitenkin Kreikan suunnassa. Sotirios pelaa eteenpäin laitaan siellä Bartolets. Bartolets saa pallon uudestaan ja häntä rikkoo Yorgos Valerianos, joka on Pafosista lainattu, eli Kyproksen liigaseurasta, joka muuten samainen Pafos suomalaisillekin. Sen Limassoli kupeessa varsin tuttu lomakohde. Pafos FC hän hommasi viikolla itsensä Paulu Sarajuuri Suomen maajoukkue topparin riveihinsä. FCK oli Kööpenhaminan paikallisvastustaja Brøndbystä, eli kyllä siellä on muuten sama omistuspohja ja samoja omistajia niin Pafosin kuin myös Riga FC johtoportaissa. Tämän takia sitten Kreikan maajoukkue pelaa hänkin, eli Yorgos Valerianos lainattu nyt Riga FC riveihin. Edelleen tulee valkoisissa pelaava vierailija Fischer. Siellä päädyssä muuten kööpenhaminilaisten kannattajasektiota. Sotirios Tseka yksinäisenä kärkenä. Häiritsemässä on Roman Debelko, ukrainalaishyökkääjä, joka viime vuonna paukutti naapurimaassamme Virossa Tallinnan-seura FC Levadian riveissä hurjat 28 maalia ja sai sitten hyvän tarjouksen Riga FC:ltä ja tuhimman tilipussin ja tuli näin vaihtoon Viron sarjat sitten Latviaan ja Latvian mestariseura Riga FC:n väreihin. Näin pääsee Riga FC katkaisemaan. Nyt ei kuitenkaan Kamisin syöttö tavoittanut omia. Puolalaiserotuomari Gill on pannut pelin poikki ja huoltojoukot paikalle. Verrataan Biel Mas oli tässä taannoin pelikiellossa. Biel Pep Mas, espanjalaispelaaja, on tänään vaihtopenkillä. Hänen numeronsa 16, eli Pep Biel Mas Haume, 22-vuotias, vain 167 senttiä keskikenttäpelaaja. Eli on mukana siinä Mihail Skonevs,
Damien Doye on erinomainen senegalilaishyökkääjä, joka oli jo Kööpenhaminassa 09-12 välillä takoo maaleja. Silloin hurjaan tahtiin, sen jälkeen kävi pelaamassa Moskovan Lokomotivissa Hallissa, Trabzonsporissa, Sunderlandissa ja tuli takaisin. Voidaan sanoa kotiinsa heinäkuussa 2018, eli reilu vuosi sitten. Hän on valitettavasti tällä hetkellä loukkaantunut kuin myös danskit pelaaja Jonas Wind. Tämän takia kööpenhaminalaisseuraa Parken isäntä laittoi tuulemaan ja tänään penkillä aloittava Malagasta hankittiin Mihal Santos. Nimenomaan loukkaantunut pelaajan tilalle hommattiin seuraa. Nyt tulee Kamis. Kamis on 16 sisällä. Ujutus siihen maalin etukulmaan. Kulmalle ja Sten Grytebust, joka todellakin Jorosen mantteliperiäksi hankittiin FC Kööpenhamn maalivahtiosastolle, kun Ålesundista lähtöisin ja pelasi pitkään kotikaupungissa Ålesundin riveissä Norjan tippeliigan ja 09-16 sen jälkeen 3 vuotta Tanskan liigassa OB:ssa ja nyt Odensestä Kööpenhaminaan. Antonis Chernomodis on sitä mieltä, että tilanteessa ei tapahtunut mitään rikettä. Pitkän huiskeen 190-senttinen toppari. Hänkin muuten tästä nuori pelaa 22 vuotta ikää ja pelasi jo pari vuotta sitten Pafosin riveissä, kun siellä todellakin sama omistajapohja kuin Riga FC:ssä. Oli siellä kokeilemassa ja matka jatkui riolaisten alakertaan ja hän kapteeni äsken tilanteessa rikkojana. Köpiksen vaparilla jatketaan matkaa maaliin reilu parikymmentä metriä. 9100 katsoja vetää. Entisen Latvian mahtiseuran Skonton entinen kotistadion seura siis joulukuussa 16 meni nurin. Sieltä tulee vaparista keskitys, pallo ajautuu 20 metriin Tseka ja pallo jalkapohjalla alas. Riga puolustuksesta pallo keskialueelle, Victor Fischer. Tietojen mukaan kotijoukkueella ei nimekkäitä pelaajan loukkaantumisten takia sivussa ole. Rasmus Falk. Rauhoittaa ja pelaa pallon Sotiriosille. Sotirios, joka Väsby Unitedissa aloitti oman uransa Ruotsin sarjoissa 11 vuotta sitten. Akropolis IF, Assyriska, Veikassa Pau, Östersunds FK-riveissä. Hienoja otteita, kun Östersunds pari kautta sitten aiheutti jymyyllätyksiä kerta toisensa jälkeen tässä samassa Eurooppa-liigassa. Ja Tanska ja Kööpenhaminaan hän tuli toukokuun lopussa 18. Ryttebus kaukana 16 ulkopuolella. Pallo Sotiriusen kautta Nilssonille. Sen jälkeen Grytebus, pitkä avaus. Henri Brenga, Albanian aamajoukkueessa nähty toppari numero 39, ulottuvuutta hänelläkin piisaa, mittaa 190 senttiä, ikää 24 vuotta, hänellä juuri nyt pallo. Henri Brenga pelaa kapteeni Chernomodisin vierellä keskuspuolustuksessa. Sharpar, toinen Riigan ukrainalaispelaajista numero 11, kärjessä siis vaarallinen Roman Debelko. Hänkin edustaa ukrainalaisosaamista. HJK pudottaneen Riigan riveissä. Kööpenhamnhan raivasi ensin tsemppäri-karsinoissa toisella karsintakierroksella tieltään Walesin
Monikertainen mestarin The New Saintsin yhteismaalle 3-0. 3-0 karsintakierroksella vastassa oli kierrosta aiemmin HJK niukasti 3-2 yhteismaalle pudottanut Cervena Zvezda eli Belgradin punainen tähti ensi 6. elokuuta Belgradissa Cervena Zvezda stadiumilla 1-1 tasapeliä viikkoa myöhemmin. Kööpenhaminassa taas 1-1 tasapeliä. Jatkojen ja rangaistuspotkukilpailun jälkeen serbialaiset niukasti jatkoon maalein 7-6 ja FCK-pelit jatkuvat näin UEL:n puolella. Siinä Parkenin ottelussa viikko sitten Viktor Fischer ensin köpisläisille 1-0 18 minuutin pelin jälkeen. Tänäänkin kotijoukkueen rivessä numero 6 esiintyvä Vladimir Skamis keskikentällä toi vieraat tasoin 4 minuuttia ennen taukoa toisella puolella Piero Sotirou. Kyproksen maajoukkueen mies pilkulta valkopainolla 2-1. Nyt tulee hyvä keskitys ja ensimmäinen kunnon paikka. Usku noin 7-8 metristä asialla brassipelaaja Roger. Sotirou reilu tunnin jälkeen rankkarista todellakin 2-1 ja lisäajalla latvialaisten kannalta harmillisesti. Eli alkaa 90 plus Mohamed Darami 3-1 todellakin aivan loppuhetkillä se 2-1 tai 1-2. Latvialaisten kannalta olisi ollut kyllä huomattavasti parempi tulos tietenkin, koska silloin nyt 1-0. 1-0 olisi tänä iltana siinä tapauksessa riittänyt. Kööpenhaminalaisten penkillä muuten mielenkiintoinen nimi, 29-vuotias Costa Rican maajoukkueen monivuotinen vasenjalkainen Brian Oviedo muistetaan Valioliigastakin, kun nyt pienestä kulmasta kokeilee Roman De Velko. Todellakin Oviedolla kokemusta löytyy Sunderlandista, Evertonista. Ja oli jo kööpenhaminalaisten johtavia pelaajia 11-13 välillä ennen Evertonin siirtymistä ja pelaa nyt toista kertaa uralla Tanskassa. Nyt puskemalla pelattiin pallo eteenpäin Viktor Fischerille, mutta Brenga, Albanian maajoukkueessakin nähty pelaaja, pääsi katkoon ja laittoi pallon sivuraista ulos. Henri Brenga, joka on Zadarissa Kroatiassa syntynyt, jolla kaikki Kroatian poikamaajoukkueet 15-vuotiaista 2-1 koluttuna. Nähti jokunen vuosi sitten kuitenkin pelata myös Albanian 2-1 8 kertaa ja viime vuonna hänet nostettiin Albanian A-maajoukkueen ympyröihin mukaan. Debyytti Albanian maajoukkueessa tapahtui 7. syyskuuta vajaa vuosi sitten 1-0 voitossa Israelista. Ja nyt maaotteluita hänellä Albanian maajoukkueessa pelattuna 2. Forever Young siellä kööpenhaminalaisten kannattaja lipuissa tekstinä. Kenties Alphavillea mukaan. Tseka vaihtoi kapteenina muutaman sanan Rigavsen kipparin Antonis Chernomordicin kanssa. Tiukan näköinen turvamieskin mustassa puvussaan vierassektio edessä. Toivottavasti järjestys säilyy ja pippurisumutetta ei Skonton stadionilla tarvita. Sarjassamme täydellistä idiotismia kotoisesta Veikkausliigasta. He ovat Riigan kannattajaporukkaa. Kokenut Koneus katselee kaikessa rauhassa kentän tapahtumia.
Tonsen hankkii heiton joukkueelleen. Välissä oli Stefan Panic, numero 26. Se on aikamoisen kansainvälinen kattaus. Eri kansalaisuuksia edustavista pelaajista Panitsillakin löytyy kova meritti. Pari vuotta sitten yksi maaottelu pelattuna Serbian maajoukkuessa. Hänelläkin ulottuvuutta. Keskikentän puolustavan roolin pelaaja 26 numero Stefan Panic mittaa peräti 195 senttiä. Aikamoisia torneja. Kun on vapareiden kulmapotkujen aika, niin ilmatilassa. Kuten muistetaan siitä Riga FC HJK-pelistä Latviasta. Sieltähän se kulmapotkusta. Koskemalla se pallo klubin maaliin sitten laitettiin. Tim Väyrynen 7 minuutin kohdalla vei klubin johtoon. Mutta Kamil Bilinski vielä syökkäjä. Lopulta tasoitusmaalin tekijänä tai voitetun puskun jälkeen pääsi laittamaan lähettä sisään. Bilinski. Ei tänään kuitenkaan ole latvialaisten vahvuudessa mukana, eli hänellä sitten on jonkinlainen vaiva. Pakko sanoa, että Riga FC:n pelaajista ei ihan kovin helppoa ollut tietoa löytää Riga FC:n viralliset sivut luonnollisesti vain paikallisella kielellä, ei englanniksi tietenkään, mutta todellakin Kamil Bilinski siis puuttuu kotijoukkueen vahvuudesta tänään. Roklavicissa syntynyt. Monissa eri seuroissa kovalla tahdilla maaleja mättänyt kokenut 31-vuotias hyökkäjä. Sellainen poissaolo. Aika merkittävä, mutta muuten liigan terveystilanne on hyvä. Seuraatte Viasat jalkapallolla Viaplayssa suoraa lähetystä UEFAn Eurooppa-liigan Leijons-kierroksen ottelusta Riga FC:n ja FC Köpenhamn välillä. 0-0 numerossa olla yhteismaalit, kuten nähdään. Tanskalaisille 3-1. Nyt tulee Parkkenilla maali tehnyt Kamis. Kamis saa kimppuunsa Victor Nelsonin. Roger sai pallon samaiselle Kamisille. Kamis. Nebelko pelaa taaksepäin. Kamis viritteli jo laukaustaan, mutta valkopaitoja oli useampi lähettyvillä. Valerianos. Suurseura Olympiakos kasvatti. Hänet siis Pafosista lainattu Rigaan ja Pafosiin aiemmin tällä viikolla sopimuksen teki. Kertoo myös kyllä Pafosin maksukyvystä. Uhkajien luottotoppari Paulus Sarajuri. Brøndbyn luottopelaaja useammalta kaudelta ja Puolan mestarikin muutaman kauden takaa. Uhkajien keskuspuolustuksessa todellinen tutkapari. Oleva Toivio, Paulus Sarajuri. Torstainahan Suomi kohtaa Kreikan Tampereen Ratinassa. Ottelu studioineen päivineen suorassa lähetyksessä Viasat jalkapallolla Viaplayssa ja myös Viafreessa. Tulee turbaripäinen Sharpar ukrainalaispelaaja vastaan. Valerianos. Aiemmin tänä vuonna toukokuussa debyytti Kreikan A-maailmassa tällä miehellä Turkkia vastaan. Muuten oli Viasatella Viaplayssa ohjelmistossa. Nyt tuli huolimaton avaussyöttö Brengalta ja näin lähtee oikealta laidalta
kööpenhaminalaisryhmä etenemään ja tästä ottelun ensimmäinen varoitus. Se tulee Herdi Brengalle ja sääntöjen vastaisesti Carlo Bartoletsin eteneminen pysäytetty. Ei tietenkään Carlo Bartoletsin, vaan tässä näin Rasmus Falkin. Brenga tulee suoraan linjalle, Sharpar varmistaa ja vapaa potku valkopaidolle. Varoitusottelu ensimmäinen Herdi Brengalle. Robert Ozols, 23-vuotias molari, tämän kauden 10. ottelussaan. Entinen Spartaks Jurmalahan on Latvian, voidaan sanoa, Hanko tai Kalajoki, miten vaan todellinen rantalomakohde. 20 minuutin junamatka päässä Riasta. On pelannut Daugava Riigassa niin ikään ennen 3 vuotta sitten Riga FC riveihin tuloaan. Kööpenhaminalaisten painostus jatkuu vaparin jälkeen. Heitolla jatketaan, kun pallo Armand Peterssonsin jalasta rajoista ulos. Hyvin tulee Viktor Fischer vastaan. Tseka ulkosyrjä, näppärä vippaus eteenpäin. Ja nyt lähtee nousuun Kamis. Sotirios. Felipe Brizola, toinen kotijoukkueen brasseista tänään avauskokoonpanossa. Matalana tulee keskitys. Jens Tage saa jalkansa väliin. Tseka nostaa pallon yläilmoin. Kauniisti ottaa pallon alas. Haltuunsa Nicolas Thompson. Hienosti Viktor Fischer jättää ykkösellä Rasmus Falkille. Falk laitaan. 9100 katsojaisi stadion aivan täynnä ollessaan vetää lehtereille. Ihan mukavasti näyttää porukkaa olevan paikalla. Kenties 500 000 tai jotain sinne päin. Joitain vuosia sitten sai kunnian seurata paikan päällä silloin vielä aktiivisessa toiminnassa ollees Kontto Riigan ja Valletta FC:n välistä euromatsia, niin siinähän kävi täydellinen yllätys ja istui sen Maltan. Yksi monista vallettalaisseuroista, Valletta FC. Joka tapauksessa Skontto joutui kokemaan tappion ja maltalaisilla oli kyllä todella riehakkaat juhlat nuoren, taisi olla 17-vuotiaan molarin upeiden torjuntojen jälkeen. Thompson. Mutta kuten todettua, Skontto FC:n pelit, ne on pelattu. Ensin suuret taloudelliset ongelmat ja konkurssi joulukuussa 16. Tseka. Se oli Sliema Wanderers, muuten aivan oikein. Sliema painille 03-04 kaudella jatkoon ensimmäisellä karsintakierroksella. Ei ollut valetta. Eikä ollut mitään valettavaa Sliema. Vierasmaalla säännön turvin jatkoon silloin. Kamis tulee hyvännäköisesti. Tässä tilanteessa kyllä Debelko hakemalla haki vapaa potkua. Puolen seurutuomari Gille ei mennyt halpaa. Sharpar. Nelson.
Nebelko todella karmealla teholla siis Viron liigassa maaleja FC Levadia riveissä viime vuonna. Brizola. Panic. Lähtee haastamaan Pierre Bengtsonia. Oi, pienestä kulmasta tykittää kreikkalaisvarsuri Giorgos Valerianos pallon maalin yli. Siinä pientä epätietoisuutta ja epävarmuutta Köpiksen maalin liepeille. Latvian jalkapallohan muistetaan upeasta kesästä 2004. Silloin Marian Paharsin johdollahan Latvia oli Portugalin EM-lopputurnauksessa mukana. Sitten on ollut aika lailla hiljaista. Miksu Paatelainenkin kävi yrittämässä Latvian maajoukkueen päävalmentajana. Se pesti oli lyhyt. Paatelainen oli myös Taimaassa nykyisin luotsaa Hongkongin maajoukkuetta. Siinä todellinen kööpenhaminalaislegenda. Ståle Solbacken. Ei ihan pienistä hätkädä, kun muistetaan hänen sydänongelmansa. Oli hetken aikaa jopa lähdössä yläkerran kentille, mutta pelastettiin. Hänen sydämensä pysähtyi. Kyllä hänellä on tahdista ja homma toimii. On pitkään 2013 lähtien ollut Kööpenhaminassa päävalmentajana. Pesti Wolverhampton Wandererissa oli FC Kölnkin. Saksan Bundesliga käynti 11-12 oli jo Kööpenhaminassa. Kööpenhamin päävalmentajana 06-11. Sitä ennen 3 vuotta Hamar Kamraterna eli HamKam Norjassa. Ja tietysti aikoinaan pelaajana erinomainen keskikentän pelimies. Ja päätti uransa keväällä 2001 juuri Kööpenhamin Tanskan Superliiga seurassa. Grütebust. Tää valmentaa maamies, avaa pitkällä. Samaan aikaan siis, ja vielä myöhemmin tänään illalla roppakaupalla Eurooppa-liigan, UEFA Eurooppa-liigan lohkovaiheeseen haetaan joukkueita tänään playoffsien toiset osat ja keskitys matkaa maalin puskutilanteessa 8-9 metriä puskemassa Vladimir Skamis. Huonosta asennosta pusku ei parhaalla mahdollisella tavalla onnistunut. Vladimir Skamisin puskumaalin ohi 30. Keskikenttäpelaaja, joka hyökkääjänäkin nähty Liepājas Metalurgsin kasvatti. Latvian A-maajoukkueessa 23 ottelua, 1 maali. On pelannut Venäjän sarjoissa, Nizhny-Kamskissa, Amkar Permissä ja monessa muissa puolassakin Pogon Čečenissä. Liepājassa, Latviassa ja niin edelleen ja niin edelleen. Äsken mies puskemalla yritti viedä isänät johtoon. Tässä tilanteessa valitettavasti päät kolahtavat yhteen Viktor Fischerillä sekä Herdi Brengalla. Fischer, joka valkopaidoissa kuuluu kapteenistoon. Nuorena poikana 16-vuotiaana siirtyi Ajaxin akatemiaan ja Ajaxin kivikuvassa ykkösjoukkuessa 79 ottelua, 24 maalia, 12-16 välillä. Pelasi myös seura kakkosjoukkueessa Young Ajaxissa, oli Middlesbroughssa. 17-18 kausi Saksan Bundesliigassa Mainzissa ja tammikuun lopusta 18, eli nyt sellaiset reilut 1,5 vuotta hän on Kööpenhaminassa edustanut. Hyvin tulee vastaan brasilialaispelaaja Felipe Brizola. Hänen laukauksensa tiellä oli Victor Nelson ja loput saa hoidettua Sotirius häneltä purku, mutta Riika tulee uudestaan.
Valerianos. Panic. Brenga. Brengan syötö katkaisi Bartolec. Kohta puoli tuntia pelattu. Riga 0, FCK 0. Yhteismaalit tanskalaisvieraille 3-1. Kiitos viikko sitten pelatun ensimmäisen osaottelun. Soterou. Jaros Soterou. 9 selässään. Yksi Kyproksen futiksen suurimmista nimistä kautta aikaan. Pakko jo Apoelin. Kyproksen suurseuran laskuun kovaan tahtiin maaleista ennen Olympiakos Nikosia. Ja Kööpenhaminassa hän on viihtynyt jo huhtikuun lopusta 17 lähtien 2,5 miljoonaa eurolla. Kööpenhamin hänet hankki Apoelista. Nyt tulee valkopaitainen, valkoasuinen vierasjoukkue vasemmalta. Pierre Bengtsson. Stage. Bengtsson. Vasemmalla keskitysyritys peittämään Petersons. Bengtsson, joka on vankilastaan tunnetusta Kumlasta kotoisin. Kumlan junioris IFK Kumlassa pelasi jununa ja aikoin hänen tuli 15-vuotina aikoissa, pelasi nyt ensimmäiset ammattilaisottelunsa 13 vuotta sitten. Nyt Bengtssonilla ikää 31 vuotta. Kovaa lähtee laukaus vajasta 20. Reilusti ohi. Tanskan aamajoukkueessakin esiintynyt 21 kertaa, maalannut 3. Kovaa kulkee siis. FC Kööpenhamina Tanskan Superliigassa 7 ottelua, 21 pistettä eroa. Sarja 2 olevaan Midtjyllandiin, eli Team Sparrin seurannut 2 pistettä. Mainittako, että Brøndby jäänyt jo naapuristaan peräti 8 pistettä. 7 ottelusta 13 pinnaa. Volvo 10 pisteessä 4. Nordsjælland 5. niin ikään 10 pistettä keränneenä. On 7 kierrosta pelattu Tanskassa liigaa. Viimeksi sunnuntaina FC Kööpenhamina voitti Nordsjællandin Parkilla 3-1. Ulrik Jensen oma maali 30 vuodella Soterou 74-76 osui 2. Juuri Soterou käynnistämässä tätä hyökkäystä. Maalit tulivat 2 minuutin sisään ja Nordsjælland oli lyöty. Bengtsson. Bengtssonin kimpussa riikkuen on Brassi pelaa Roger. ...23-vuotias Roger Junior Rodriguez Ferreira. Viime kaudella viime vuonna pelasi Albanian liigassa. On siellä edustanut Kukesia ja lainapestillä Kastriottia. Ja nyt siis hänen seuransa Riga FC. Latvian viime kauden mestari. Seuraalle ensimmäinen mestaruus. Seura historia alkoi vasta vuonna 2014 ja silloin seura perustettiin. FC Karamba Rigan ja Dynamo Rigan fuusiona. Ensin nimellä FC Karamba Dynamo ja sitten ja nyttemmin Riga FC. Kulmalipun ja 16 rajan välistä vapaa potku tulee vieraille. Yksi mies peittämässä muurissa 16 rajalla. Hän on Armand Petersons ja loput maalin lähettävillä. Näin on Ginin puolalaisen rotomari Pilli soinut.
Milan kunkku oli Chernomordis, liigakapteeni. Aika rohkeasti Tseka pelaa alakertaan Bryntebustille. Bryntebust 16 lukupuolella avaa pitkällä. Felipe Brizola. Saa pallon uudestaan. Petersons. Brizola. Panic. Panic nyt keskellä. Häneltä juuri pallo karkasi. Väliin pääsee valkoparista Falk ja Tseka vierelleen Bengtssonille. Bengtssonin avaus. Vasurilla pystyy ja pallo poppi sivurajasta ulos. Belko. Valerianos. Syöttö kestää ja kestää. Bartolus pääsi väliin. Heiton jälkeen pallon kanssa. Ja nyt on varmasti Stefan Panic. Hän on Sharpar. Syöttö laitaan Valerianosille. Valerianos tulee keskelle. Valerianos näppärästi ulkosyrjällä kääntöö Kamisille. Kamisi keskitys. Valerianos. Sharpar. Rauhoittaa. Chernomorditsin kautta Brengalle. Brenga takaisin toppariparille kapteeni Chernomorditsille. Keskiympyrässä vääriä otteita esittää Jens Stage. Hän on eri mieltä tuomiosta, mutta peli on soinut. Kun Felipe Brizola vedetty nurin. Tönästy nurin, kuten hidastettuva osoitti. Brenga. Kamis. Valerianos. Kamis. Brizola. Hyvin tulee keskitys maalin lähettyville. Victor Nelsoni pusku. Laukojana Petersons. Köpis kestää. Sotiro. Tulee todella väkevästi ylöspäin Victor Fischer. Tästä täytyy tulla vapaapotku latvialais-isännälle ja näin myös tulee, kun Sotiros tulee ryminällä pääpallon ja De Belko joutuu keräilemään kamoja. Varoitus. Kööpenhaminalaisten toppari Sotiros Papagiannopoulos. Ensimmäinen varoitus valkopaidalla. Reilu 3-9 pelattu. Maalittomassa tilanteessa ottelu etenee ja tähän mennessä
aikamoisen tasaisissa merkeissä, lippu on ylhäällä, paitsuasemassa pallon jalkoihin saadessaan oli Roman de Belko. Fischer ei saa palloa mukaansa. Brizola. Latvian Virtsliigaa johtava Riga FC pyrki eteenpäin ja ylöspäin ei onnistunut. Viime kaudella tuli tupla. Seuran ensimmäinen mestaruus ja myös Latvian Cupin voitto. Ja se on Latvian Virtsliigassa repäissyt nyt peräti 9 pisteen kaulan sarja kakkoseen Rigas FC:hen. Jälkimmäinen pelannut lisäksi ottelu enemmän 24 ottelua, Riga FC:llä pisteitä on 50. Viimeksi sunnuntaina tuli 4-2 vierasvoitto sarjassa 4. olevasta Riga FC molari Robert Osolsin kasvattajaseurasta Spartaks Jurmalasta. Rialaisten tähtenä tehopakkauksena Hääri tänäänkin hyökkäyksen esittävä numero 27 ukrainalaistyyppi Roman de Belko. Hänelle hakkutemppu. Hieman yli 41 minuuttia takana. Hyvin tuli puolustusta vastaan Brenga. Valerianos saa pallon Panicilta. Kamis. Sharpar. Syötön katkaisi helposti. Sotirios. Fischer. Todella hyvä katko nyt Sharparilta. Brizola. Brizola. Kova oli yritys de Belkolla. Hän on kuitenkaan maalia kohden päässyt pallon kanssa etenemään. Panic. Valerianos. Fischer. Bengtsson. Ei ole tämä Bengtsson, vaan on Thompson. Nyt Bengtsson. Tseka. Sotirios. Nelson. Panic. Valerianos. Chernomordic. Avaa pitkällä pystyyn. Pallo suoraan Nelsonin päähän. De Belko saa röyhättyä pallon joukkueensa haltuun ja De Belko lähtee pikkuhiljaa etenemään tuoden hyökkäyksen kärkeä. Vieraiden 16 aluetta. Hummut paukkuvat. Nelsonilta varma väliintulo ja katko. Chernomordis ja jälleen palloa yläilmoihin. Brenga. Jonkinlainen kumpusoolo.
Soolo lautasilla meneillään ja meneillään on myös Riga FC hyökkäys, kun Vyacheslav Šarpar laukoo ohi. Nyt tulee vastaan nyt tilanteessa Šarpar ja laukoo Jens Tagen jaloista reilunlaisesti ohi. Šarpar 32-vuotias kokenut. Aikoina Ukrainan 2-1 pari kertaa esiintynyt. Nafkon Brovarin kasvatti jolla uralla liuta eri seuroja edustettuna Venäjällä ja lähimaissa. Liigaan hän tuli aina tänä vuonna Ukrainan liigan Vorskla Poltavasta. Lisäaikaa mennään. Hetken kuluttua Pavel Gil puolella tuomari puhaltaa ensimmäisen puolen päättyneeksi Skontostadionilla Riassa. Nedelko yritti pelata pallon takaisin hänelle syöttäneelle Jorgos Valerianosille, ei onnistunut. Kaksi minuuttia oli lisää pituus ja Pavel Gilin pillivihelys on päättänyt Eurooppa-liigan toisen osaottelun, kun ollaan playoffs-kierroksella. Toisen osaottelun ensimmäisen puolen Riga FC:n ja FC Köpenhamnin välillä. Mahdottomassa tilanteessa lähdetään hetken kuluttua viettämään taukoa. Yhteismaalit tällä hetkellä kööpenhaminilaisille 3-1, eli valkoisissa pelaava tanskalaisvieras on vahvasti jatkopaikassa lohkovaiheessa kiinni. Tauolle Skontostadionilla Riassa. Riga FC 0, FC Köpis 0.
Suora lähetys jatkuu. Viasat jalkapallon Viaplaysta Eurooppa-liigan playoffs-kierrosta mennään. Riga FC Köpenhamn 0-0 numeroissa hetken kuluttua alkavalle toiselle puolelle pelataan toista osaottelua. Ensimmäinen osa viikko sitten Kööpenhaminassa tanskalaisille 3-1. Paljon pelataan tänään Euroopan eri kentillä. Eurooppa-liigan karsintaa otteluita on todellakin vaikka millä mitalla HJK, siis Riga FC joutuu tunnustamaan edellisellä kolmannella karstakierroksella paremmakseen. Vierasmaalisäännön perusteella, kun yhteismaalit olivat 3-3, HJK putosi ja latvialaiset jatkoo. Riga FChän yritti HJK:n tavoin mestariliigan karsinnoissa ja tiukat ottelut Irlannin mestari Dundalk FC:tä vastaan. Ensin heidän kerätiläistä kotikentällä, kun pilli on soinut toinen puoli käynti Oriel Paakilla maalikon tasuri ja viikkoa myöhemmin tällä stadionilla 0-0 ja jatkojen rankkarikisan jälkeen irlantilaiset jatkoon yhteismaalein 5. Rankkarikisassa maalein 5-4 jatkoon. Ja Riga FC pelaa muuten ensi sunnuntaina 1. syyskuuta Latvia Cupin kotipelissä Latvian toiseksi korkeimman sarjatasoinen divisioonan Divarin kärkiporukka Tukumsia vastaan. Ja FC Kööpenhamn seuraava ottelu on niin ikään rialaisten tavoin sunnuntaina. Se pelaa Tanskan Superliigassa vieraassa Aalborgia vastaan. Ei vaihtoja kummallakaan joukkueella. Kun toinen puoli aika käynnistyy, näin tulee oikealta FCK. Puolalaisen on Pavel Gillin. Pilli on soinut Vladimir Skamissin pelattua väärin sivurajan liepeille. Bengtsson. Kamil Bilinski, puolalaishyökkäjä, on kotijoukkueelta loukkaantumisen vuoksi sivussa ja vierailta Damien Doye, Jonas Wind, näitä poissaolijoita loukkaantumisten vuoksi puolestaan tanskalaisilta. Huomenna perjantaina 30. päivä tätä kuuta arvotaan Eurooppa-liigan lohkot, kun mennään siis lohkovaiheeseen. Karabakh FK, azerbaidžanilais. On kotona Linfieldia vastaan 2-0 edellä, kun mennään aivan lisää loppuaikoon. Celtic tauolla 1-2. Celtichän voitti ensimmäisen osaottelun 2-0. Celtic, joka mestarien liigan karsinnoissa Clujia vastaan. Mestarien liigassa oli 7. lisäminuutti, kun romanialaiset tekivät 4-3 voittomaaleja. Se oli karmea isku tietysti suurseura Celticille. Apo Limassol, PSV Eindhoven niminikään tauolla 0-0. Pate Borisov FC Astana 1-0. Nei Jehuda Tel Aviv Malmö FF 0-1 tauolla. Ja vielä pari taukotilannetta. Molde Partizan Belgrad 0-0. PAOK Thessaloniki Slovan Bratislava meni yllätystilanne 0-1. Zorya Luhansk Espanyol 0-1. Siinä taukotilanteita ja vielä kello 21.45 pari ottelua alkamassa kuin myös kello 22 ja 9 ja varttia yli 9. Vajan puolen tunnin kuluttuakin pelejä käyntiin. Nyt tulee valkoasuuden vierailija, mutta niin tulee myös hyvin välin Brenga, hänen nostonsa keskialueelle. Edelleen Solbackenin miehistöllä tilanne hyvä. Lohkovaihe häämöttää. 3-1. Yhteismaalein tanskalaiset siis edellä. Sharpan.
14-15 kaudella HJK pelasi hienosti tässä kilpailussa lohkopeleissä. Aivan silloin Rapid Wienin muistetaan Nikola Alhon unelmalaukaus kaukaa. Klubi pelasi lohkossa B ja pelasi muuten juuri samassa lohkossa kuin myös Kööpenhagen, joka jäi lohkossa 4 pisteellä jumboksi. HJK:lla pistettä oli 6, Torino 11 pisteessä ja lohko 1 oli Club Brugge. 4 pistettä 12. HJK:han voitti kotonaan Köpiksen 2-1 ja vieraassa Parkkelilla kärsi 0-2 tappioon. Hienoja otteita, hienoja hetkiä elettiin sillä kaudella Helsingissäkin europeleissä. Tämä kausi jälleen kerran aikamoinen pettymys. Nelson. Hyvin pudottautuu vastaan Thompson. Cheka. Roger. Petersons. Kapteeni Chernomordis rauhoittaa ja pelaa pallon aina Taajamaisen lukolle. Maalivahti Osossille saakka. Ja nähdään Latvian pääkaupungissa Riiassa. Ilta pimenee kovaa vauhtia. Panic. Debelko. 2 maalia Töölössä HJK verkkoon. Oman Debelkolle ukrainalaiskärjelle. On pelattu 51 minuuttia ja nyt vasta kamppailun ensimmäinen kulmapotku tulee Riga FC:lle. Sten Grytebustin katsoma maalita katsoen oikealta puolelta. Daugava stadionilla HJK:ta vastaan. Riikan ainoa osumahan tuli. Hetkinen Vaparin jälkikulessa voitettu pusku ja läheltä tänään loukkaantumisen vuoksi sivussa oleva puolella syökkäjä Kamis Vinyski laittaa pallon maaliin. Olisi mielenkiintoista nähdä, jos Riga pystyisi ottelun avausmaalin iskemään. Muistetaan, että 2-0han latvialaisille riittäisi. Tässä käsivirhe. Käsivirheeseen syyllistyi kapteeni Cheka. 2 valkopaitaa muuriin. Fischer ja Falk. Eipä siellä ole enää kuin 1 pelaaja. Victor Fischer. Näin on Gilin pilli soinut. Se on uudestaan ja nyt lupa Vaparille annettu. Hyvin tulee takakulmaa kohden ja siellä oli 1 torniosaston miehistä. Peräti 195-senttinen serbi. Serbian aamajoukkoissakin nähty. Stefan Panic yritti puskea, ei kuitenkaan päällään palloon osunut. Panic Jadenovacin kasvatti. Oli Maderallakin CD Nationalissa yrittämässä 8 vuotta sitten. Metallas Godin Milanovac ja Bani Kostravasta. Lopulta tuli nykyisen seuransa Riga FC:n riveihin. Tyylikkäästi Soterios kääntää ykkösellä laitaan ja sieltä lähtee nousuun Karlo Bartolec. Falk, Bartolec. Bartolec 24-vuotias Zagrebista lähtöisin oleva puolustaja. Jolle Kroatian aamajoukkoissakin 1 ottelu pelattuna ja aiemmin Kroatian nuorisomaikko tulleet tutuksi Lokomotiva Zagrebin kasvatilla. Bengtsson purkaa.
Petersons. Sharpar. Näyttäkään vaihtoja ei vielä ottelussa ole nähty. No nyt nähdään se, että Fischer on tuskissaan nurmikolla jalkansa pidellä. Tässä kyllä siinä aika rohkeasti Roger koputteli Viktor Fischerin jaloille. Kontaktilta näytti. Pavel Gil oli sitä mieltä, että ei aihetta rangaistuspotkuun tanskalaisille. Ajaksissakin kelpo teholla maaleja mättänyt Viktor Fischer. Kovia. Köpöttelee keskialueelle päin. Pienen luovan tauon jälkeen jatketaan. Panic. Kehitys laitaan on hyvä. Siellä on kreikkalaisvasuri Valerianos. Keskitystä haki Kamis. Peitettiin Kamis nopeasti, heittää pallon Valerianosille. Valerianos takaisin Kamisille. Kamis. Brizola. Tanssii pallon kanssa. Taaksepäin pallo. Kamis keskittää. Matalana tulee. Ja uudestaan Riga FC vasemmalta. Kauniisti pallo Koukkunen alas. Asialla Kamis. Ei nähnyt vapaana ollut taas Sharparia. Ja nyt tulee. Tästä täytyy tulla myös varoitus. Kyllä kortti nousee. Nousee Vladimir Kamisille. Ja tunteet kuumenevat. Kyllä Kamis. Todella kovaa takapäin Viktor Fischer jalolle. Fischer saanut vaistaa kovia otteita tässä on. Kaksikin kertaa muutaman minuutin sisään. ...57. minuutti käynnistyy. Sharpar ensimmäisen puolen muistoja. Aikamoinen verivana siinä ukrainalaisen kasvoissa ja kaulassa. Vähän tiukasti teipattuna. Joutuu hetkeksi kentän laidalle. Kävikö siinä Sharparinkin suu sitten turhan tahtiin, että hänenkin tuli varoitus. Takapäähän jaloille tuli. Fischerin koiville tuli tilanteessa Vladimir Kamis. Soterios. Nelson. Brizola. Roger. Ja pallo Rengan kautta vasemmalle puolelle, vasemmalle pakille Valerianosille. Valerianos kaventaa keskelle. Haki syötöllään kärjestä De Belkoa. Ei aikeessaan onnistunut. Hyvä välintulo Bartoletsilla. Bengtsson. Puolustamassa Panic. Tseka kääntää keskelle Stagelle. Soterios. Bartolet, Soterios.
Bengtsson. Petersons. Otti tilanteen varman päälle ja laittoi pallon siivurajasta ulos, kun ahdistamassa oli Victor Fischer. Tällä puolella sivukatsomussa kööpenhaminalaisten vierassektiota, kuten alkuhetkellä nähtiin jossain vaiheessa lähetystä. Tiukasti turvamiehet valvovat, että järjestys säilyy. Bartolets. Fischer. Bartolets ja Valerianos painavat pallon perään. Heitto vieraille. Todella hyvä katko Jorgos Valerianosilta. Jolla Suurseura Olympiakossa yksi edustusjoukkueen virallinen peli tilillään. On Ofia Kavala Irakista, Apollon Smyrnisiä suomalaisen tutun omakohteen Plataniasinkin riveissä. Kreetalla hän on pelannut. Ja myös Martti Kuusela aikoinaan valmentamassa Aris Salonikassa. Ja nyt siis Pafosista mies lainattu Latviaan ja Riga FC riveihin. Peli poikki. Bartolets kokenut kovia. Kyllä Kamisin on syytä. Hänen täytyy olla tarkkana. Kun muistetaan, että eihän siitä nyt montaa minuuttia ole, kun veti todella rajusti Fischeria jaloille. Seuraava kortti vielä sitten ulos jo. Stage. Tseka. Falk. Hyökkää hyvän näköisesti. Tanskalaisvieras tulee oikealta. Fischer. Bartolets. Tällä kertaa Fischer rikko. Kamisi. Edelleen kentän laidalla. Paikkailtavana. Jaksosilla Sarpa. Nelson. Kakkospallo Rogerille ja Rigalle. Roger. Panic. Roger. Etenee, syöttää oikealle puolelle. Sieltä tulee Petersonsin keskitys. Todella upeasti. Rauhallisesti Bartolets rinnallaan. Pudottaa pallon Norski vahtii Grytebustille. 63 minuuttia pelikello on aivan tuossa tuokiossa. Roger. Nelson. Ja nyt on Sharpar palannut keskialueelle kotijoukkueen riveissä ja hänen kauttaan pallo Chernomordicille. Brenga. Valerianos. Mutta näyttävästi menee nurmikolle. Kamis. Rikkeen tekijä. Bartolets pillisoinut ja vapaa potku. Riga. Siellä nimenomaan päädyssä on Riikan porukka ja
toisella sivulla nähtiin tanskalaiskannattajien katsomo. Sunnuntaina siis FCK pelaa vieraissa Aaltoria vastaan ja maajoukkuetauon jälkeen kärkipeli FC Köpenhamn vastaan FC Midtjylland. Viktor Fischerille nyt nousi keltainen varoituksen perissä. Tässä Fischer hermostuu Antonis Chernomordicin. Ottelun ensimmäinen vaihto tulossa. Tulee tuplavaihto Rigalle. Siellä on ainakin seuran varsinainen kapteeni Oleks Laizans valmiina numerolla 5. Sharpar 11. Ovia kokenut ukrainalainen ulos. Antons Kurakins niin ikään valmiina tulemaan kentälle. Toiselle laidalle annetaan lupa. Dennis Rakel siis 9-2 ja Roger Prassi pelaa ulos. Dennis Rakels 9-2 sisään. Latvia naamaa joukkueen kokemustakin löytyy 26 ottelun verran. 2010 lähtien 27-vuotiaalle hyökkääjälle. Rakels, joka hänkin on Paphosissa jo ehtinyt näyttää osaamistaan. 17 peliä 1 maali. Jotkut kenties muistavat miehen myös Readingistä Englannin sarjosta. 16-18 välillä on Krakovia, Lech Poznania, Katowice, Czech Lubin ja Liepājas Metallurgs. Latviassa hänen ensimmäinen ammattilaisseuransa. Aika ikä vasta 27 vuotta, niin lukuisat eri seurat ja sarjat tulee tutuksi miehelle. Nyt siis Rakels sisään. Siellä Köpiksen 12 pelaaja, eli kannattaa joukkue. Bartolec. Nyt tullaan keskustasta. Thompsonin voimin. Thompson. Falk. Hänen etenemisensä pysäytetään sääntöön vastaisesti. Rikkujana. On tässä näin. Rassi pelaa. Eipä se ole Brisolan säästäjä, nimenomaan hujoppii 195 senttinen Stefan Panic. Ranskalaiskannattajat nauttivat. Ja juomiakin on nautittu ja hienoa fiilinki. Lohkovaihe häämöttää jälleen kerran.
Ja siitä puskuu. Ensimmäinen kunnon tilanne matsissa. Komeasti yläriman alta heittäytyy hienoon torjuntaan Roberts Ozols. 60 kohta 70 minuuttia pelattu. Tanskalaisille ensimmäinen kulmapotku. Tästä vapaa ja puskemassa on Kyproksen maajoukkueessa Pieros Sotiro. Hyvin on Kroppa mukana. Ja sinne yläriman lieppeelle suuntautuu. Hyvä venytys Osolsilta. Kierrettä on ja siitä puskemaan pääsi Victor Nelson. Liigan 16 sisällä. Selästä tönästyy Herdi Brenga. Rikkoina Jens Tage. Jahas. Vaihdon aika. Sisään Malagasta hankittu Mihan Santos. Victor Fischer hyökkäyksestä ulos. Se oli ensimmäinen vaihto tanskalaisilta. Kamis sai pallon De Velkolta. Saattoselle ikään 26 vuotta kovassa Uruguay-maajoukkuessakin. 2 maaottelua tilillä. Entinen Real Platein Malagan pelaaja, joka Malagan aikoinaan kävi lainalla Sporting Gijonnissa sekä viime kaudessa Uluin vuokrapestillä Leganesissa. ...21. päivä tätä kuuta hän allekirjoitti FCK kanssa sopimuksen. Siirtyy Malagasta suurin piirtein 2 250 000 eurolla Tanskaan. Viimeinen 20-minuuttinen meneillä. Ryttenbust vasta pallon. Brenga roiskaa sen pallon sivukatsomaan. Tai pitkälle sivulle miten vaan, joka tapauksessa katsomaan hyvinkin. Bengtsson. Čeka. Bartolec. Nelson. Ja maalivahti Krytebust jälleen pitkä avausta vastapallo. Tällä kertaa vääriä otteita esitti hetki sitten kotijoukkoilta vaihdossa sisään tullut Latvian maajoukkuepelaaja Denis Rakels. Brizola. Brenga. Rakels. Odotti syöttöä De Belkolta. Valkopaitoon puolustusväliin. Nyt käydään ylhäältä kiinni ja Stagen harhasyötöstä tulee Riga. License. Laukaina Rakels, kuti peitettiin. Valerianos keskittää. Vieras joukkue kestää. Santos, joka sanoi
Kööpenhaminalaisten verkkosivulla olevansa todella tyytyväinen saamastaan mahdollisuudesta ja sanoo kuulensa paljon hyvää seurasta ja nyt tapahtuu paljon hyvää kotijoukkueen kannalta. Maalintekijänä Felipe Brizola, hän tällää pallon ensimmäisestä kunnon paikasta Sten Grytebustin selän taakse. Onpas maali edusta aikamoisen huonossa kunnossa. Se on 1-0 Riga FC:lle. Yhteismaalit nyt kööpenhaminalaisille 3-2. Meneepä jännäksi pitkään. FCK:n puolustus kerta toisensa jälkeen selvitti harvat Riga FC:n hyökkäykset, vaan ei selvitä tätä. Laisans tarjoilee ja Brizolan veto noin parista kympistä yllättää pahasti myöhässä olevan maalivahti Sten Grytebustin. Riga FC 1. FC Kööpenhamn 0. Kun saadaan nyt grafiikkakin vielä muutuun ajan tasalle. No nyt tulee siinä tämänhetkinen tilanne ja yhteismaalit todellakin tanskalaisille 3-2. Brizola maalin tekijänä, Brassin pelaaja ja maalin syöttäjänä. 65 minuutin kohdalla kentälle vaihdettu kapteeni Oleks Laitans. Tätä osumaa tämä ottelu kieltämättä tarvitsi. Ja johan tuli myös Konttostadionille möykkää ja desibelejä kummasti lisää. Brizola ensimmäinen maali Riga FC:n paidassa. 16-18 välillä hän pelasi Bulgariassa Bote Plovdivin rivessä Bulgarian liigaa. Anna Polinan brasilialaisessa kasvattu pienikokoinen, vain 170 senttinen. Taitava pelimies. Ja nyt kova yritys päästä ylöspäin Jorgos Valerianosilta. Valerianosilla. Oi Valerianos ja Rasmus Falk tulee kovaa jaloille. Eikö siinä nyt varoituksen tunnusmerkit täyttyneet? Aivan avustavan edessä tämä tapahtui. Helposta hassutusta ensin taitavia. Pallokas tempo Jorgos Valerianosilta. Vaparista puolen vaihtoon. Ei pysty millään kamis pitämään palloa kentällä. Melkoisia temppujahan Riga FC:ltä on nähty. Tämän kauden Eurooppa-liigassa. Niukasti siis lauluun mestariliigan puolella Dundakia vastaan. Jaslivice voitti kotiottelussa Rigaa vastaan 3-2. Mutta Riga kotona oli parempi 2-1. Siinäkin Hoikon kanssa Riassa 1-1. Ja Töölössä 2-2. Ja nyt kööpenhaminalaiset olivat siis voittaneet viikkoista kotipelissä 3-1 Rigaa vastaan. Ja kun äsken Brizola laittoi pallon hienolla laukauksella maaliin, tai laukoo pallon maaliin. Kas kummaa, kun 78 minuutti käyntiin. Riga tekemällä toisen maalin, ja jos 2-0 numero peli päättyisi, latvialaiset painelisivat jatkoon. Ja ensimmäisen kerran Eurooppa-liigan lohkovaiheessa. Katsotaan! Tämänhetkinen tilanne vielä siis riittää Solbackkenin ryhmälle. Kjellan sisään, Rasmus Falk 33 ulos, Kjellani numero 5. Toinen vaihto. Vieraat. Kapteeniston kuuluva toppari. Kjellan puolustus päättää vahvistamaan. Vaihtomies Santos haki syötöllään boksista, Sotiron jalko ei onnistunut. Stage
Siinä maalintekijä 7. Felipe Brizol. Aivan kohta varsinaista peliajasta käyntiin viimeinen 10. Panic. Juuri kentälle tullut Bjelland laittaa pallon rajoista ulos. Hyvä puolenvaihto. Kamis. Petersons. Bengtsson. Petersons vetelee takapäin jaloille, peli poikki, vapaa potku valkopaidolla. Tässä ei mitään epäselvää tämän hidastuksen perusteella. Sten Grytebust ja vapaa potku. Vapaa potkusta pallo. Pitkälle Riga FC:n alue kenttäpuoliskolla. Petersons. Černomordic toppari parilleen Brengalle. Jälleen Černomordic, joka aloitti kapteenina latvialaisten alakerrassa. Mutta kapteeni Nauho tutun Oleks Laisansin käsivarteen, kun mies tuli sisään 65 minuutin pelin jälkeen. Petersons 7. Petersons. Haki nostollaan Kamisin jalkoja, ei onnistunut. Latvialaisten vaihtopenkillä on kova pulina. Valmennusporras suunnittelee hetken kuluttua jonkinlaista vaihtoa. Hyökkäysvoimaa varmasti ja hyökkäyspäähän lisää miehiä. Santos. Santosilta ottaa pallon ja helpon näköisesti pois. Brenga. Brenga ja mulla kotijoukkueen puolustajalla on vaikeuksia. Kun yrittämässä on Kypros hyökkää Piero Sotero. Laisans loiskaisee pystyyn aina maalivahti Grytebustille saakka. Grytebust, näin se norskin nimi ääntyy. Sten Grytebust siis ensimmäistä kauttaan FC Kööpenhamin maalilla. Jesse Jorosen siirryttyä Italian sarjanoisia Bessa Rive hienosti aloitti. Piti nollan, Kaveri kaatui 1-0. Petersons vaihto. Miroslav Slavov 99 sisään. 9 ulos, 99 sisään. Myös Kööpenhamina vaihtaa. Thompson vaihto. Numerolla 8. Sisään 2. Guillermo Varela.
Bengtsson. Varela toinen tanskalaisseuran uruguayalaispelaajista. Kenties jotkut muistavat hänet Manchester Unitedissakin pelaamisesta. Penero kasvatti. Manchester United ykkösjoukkueessa kuitenkin vain 4 ottelua 13-17 välillä aina pesti Real Madrid Castillalle. Jos Blancosin kakkosjoukkueeseen Eintracht Frankfurtiin. Palasi takaisin kasvattajasarjassa Peñarolin ja nyttemmin Tanska ja Kööpenhamina. Viime vuoden lopussa joulun alla. Sopimus on pitkä kesään 23 saakka. Viimeisiä minuutteja mennään. 8-5 reilut pelattuna. Jännittävä tilanne. Riga FC johtaa tätä ottelua 1-0. Mutta yhteismaalit vielä tanskalaisille 3-2. Pääpallo voitti juuri sisään tullut Slavov. Laisans. Nyt tulee hyvä väliintulo vieraiden juuri sisään tulelta Varelalta. Varela käynnistää tämä hyökkäys. Tuleeko tässä tasoitus? Ja se olisi sitten ollut 4-2 yhteismaali tanskalaisille. Ei tule. Erinomainen katko ensin Varelalta ja hyökkäyksen käynnistys. Laukaus asialla Sotero ohi meni. Nelson. Rengan pusku keskialueelle. Varela suojaa hyvin. Nyt ajeli Santos pääpallossa suoraan Panicin selkä. Nelson. Laisans. Černomordic. Vaihtaa puolta. Maalintekijä Brizola spurttasi pallon perään. Ei ehtinyt heittämään vieraista Karlo Bartolec. Jännittäviä varsinaisia pelejä viimeisiä minuutteja mennään. Jälleen taitava kreikkalaisvasuri Valerianos. Vasen pakki laidallaan. Laittaa eteenpäin. Brizolan puolen vaihto on hyvä. Kamis. Laukoo. Veto peitetään. Peittämässä oli vaihdossa sisään tullut topri Andreas Jelland. Panic. Brenga. Kamis. Laisans. Ja siitä, voi herranen aika, kun on lähellä. Upea Grytebustin sormenpää ja hieno heittäytyminen aivan sieltä tolpan juuresta, kun Denis Rakels on lähellä viedä Riga puskemalla 2-0 johtoon. Täältä vaihtoneet pelaavat yhteen. Laisans. Ja vielä oli torjunnan jälkeen irtopallo kyttämässä Roman Debelko. Se oli lähellä. Hyvä pusku ja hieno menetys Grytebustilta. Laisansin kulmapotku. Slavovin päästä pallo maalivahti Grytebustin ulottuville. Jälleen tullaan. Laisans. Äsken puskenut Rakels. Nostaa ja puskemassa on pompu kautta Debelko. Pallo suuntautuu keskelle maalia. Grytebust rauhoittaa.
erikoistuksen kuluttua. 90 minuuttia täynnä. Tulee vapaapotkua tästä Rigalle, 16 sisään päästään. Oi kun hienosti pelaa Panic. Kaiken lisäksi aivan puhtaasti pysäytti Santosin etenemisen tuli eteen ja jatkossa Sotiro on rikkonut. Vapaapotkun jälkeen pallo vasemmalla pakilla Valerianosilla. Neljäs tuomari näyttely lisää pituudeksi 4 minuuttia. Neljäs tuomari Kwiatkowski. Puolesta hänkin, kuten muukin tuomaristo. Kamis! Ryyttebust selvittää tämän tilanteen ja keskityksen helposti. Hieno on tunnelma Skonton stadionilla. Mennään. Lisää aikaa jo kovaa vauhtia. Rakels. Kaikkiensa tekee maalintekijä Brizola, mutta ei millään saa pidettyä palloa kentän rajojen sisäpuolella. Riialaisyleisö viheltelee ja buolee, kun tunteet kuumenevat ja Ryytebustillakaan ei ole mitään kiirettä pallon pelin laittamisen kanssa. No eipä voi laittaa, kun Pavel Gil joutuu pelaajan rauhoittelemaan keskiympyrän paikkeilla. No niin. Pitkä avaus maalipotkusta. 4 minuuttia lisää pituus, kohta 2 minuuttia pelattu. Laisans. Valerianos. Panic. Sotirou. Santos. Ja nyt erinomainen välintulo Erdi Brengalta. Avaus on huono. Brenga jälleen pääsee katkoon. Hankkii heiton joukkueelle, kun pallo vaihturin varrella jalasta meni sivurajasta ulos. Todella rajua taistelua keskialueella ja nyt tuli vähän liiankin kova pääpallo Roman Debelko. Ja peli poikki. Aivan päivänselvä varoituksen paikka Debelkolle. Tulee pääpallon ja vielä kyynärpäät edellä. Jens Tage. Hetken aikaa katseli tähtiä. Ja on valmiina jatkamaan peliä. Hieno homma. Ja niin lähellä oli vielä puolella seurattavalla Pavel Gil, että ilman muuta olisi pitänyt laputtaa ja nostaa kortti Debelkolle. No nyt se kortti nousee Georgios Valerianosille. Jaha. Valerianos ulos. Kreikkalaisveri kuohahtaa pahasti yli. Asia selvä. Valerianos suihku. Ennen aikaa. Eipä tämä nyt ainakaan helpota Riga FC tilannetta ja urakkaa. Niin, hän oli saanut 34 minuutin kohdalla varoituksen. Oliko se nyt niin? Kyllä, ja nyt toinen tiesi ulossa ja näin on.
Kamis. Viimeiseen hyökkäykseensä kutakuinkin tulee Riga FC. Santos. Saa pallon laitaan. Kyllä on Riga. Latvian mestari. Riga FC hienosti taistelut. Kovaa. FC Kööpenhamina vastaan. Teki hienon maalin, mutta joutuu taipumaan. Olipa tiukka taisto. Tiukat ottelut Kööpenhaminassa viikko sitten. Valkopaitainen Solbackkenin poppu oli 3-1 maaleen parempi. Tänään Riga FC voittaa ottelun 1-0. Mutta 3-2 yhteismaaleen Tanskan mestari FCK selviytyy Eurooppa-liigan lohkopeleihin mukaan. Hieno europelejä nähtiin Riga FC:ltä, se pudotti HJK:n. Laittoi samassa kisassa jo aiemmin Puolan mestaritkin lauluun. Mestarien liigassa niukka taipuminen Dondankille rankkarikisassa. Piaslivice ulos. Ja nyt siis Tanskan liigaa 7 kierroksen jälkeen puhtaalla pelillä johtavaa. FC Kööpenhamn painelee tästä jatkoon. Hyvässä hengessä kättelyt hoidettu, halailut alta pois. Hieno taistelu. Riga FC osoitti, että se on kova tekijä myös eurokentillä. Hyvältä näyttää, mutta nyt Riga joutuu taipumaan. Lopputulos tämän illan kamppailusta. Riga FC 1, FC Kööpenhamn 0. Tanskalaiset kuitenkin jatkoon lohkopeleihin yhteismaalin 3-2. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin kiitoksia seurasta. Paljon jalkapalloa luvassa tulevana viikonloppunakin. Nyt ei muuta kuin oikein mukavaa torstailla jatkoa.